Jaksaa. Siis kyllä elämä välillä on niin rankkaa, mutta mä hiihdän. Tulee ylämäki. Ja mä hiihdän. Jaksaa. Näin se vaan on. Niin terve vaan kaikille ostosmatkailijalle ja hiihtäjille, täällä taas ollaan. Päivi Make pommittaa nyt teitä näillä kauppakasseilla, koska Päivi Make on menossa ensi viikolla leikkaukseen ja sen jälkeen niin kuin jännittää, että milloinka seuraavan kerran sitten jaksaa mennä kauppaan tai pääsee kauppaan tai miten se nyt onkaan, niin kauppaan, tavallinen elämä. Et jos sitä sitten pari päivää on vähän niin kuin sillä tavalla ja sitten, että kuinka siitä toipuu ja no jalat nyt on olemassa onneksi, mutta täytyy olla säätämättä ja se saattaa olla vaikeeta, koska mähän elän säätääkseni ja säädän eläkseni. Juu. Näin se vaan on. Tänään on aika pieni kauppakassi, kun me käytiin hommaamassa vaan tämmöiset täsmätavarat kaupasta. Ja sitten tähän liittyy myös resepti. Onpas meidän kaapin kylkilikainen. Kukaan ei ole pyyhkinyt sitä. En näytäkään. Tää reissuhan alkoi siitä, anteeksi kulta, että mä havaitsin siellä, tai mun mies havaitsi tässä aamulla, kun me sitä alettiin purkamaan meidän lamppupakettia, että sehän se kuparilamppu olikin väärää väriä. Siis miten voi ihminen käydä kaupassa ja ostaa sieltä ihan niin kuin euforisesti kuparilamppua, kun tuo katossa oleva lamppu on sitten niin kuin kullatun värinen. Ja nyt sitten oli pakko käydä se meidän hieno, ihanan punertava kuparilamppu vaihtamassa kullattuun lamppuun. Ja tähän liittyy se mielenkiintoinen juttu, että kun mä oon S-ryhmäläinen, mä käytän S-mobiilia, olen siirtynyt kuitittomaan palveluun, niin mähän menin sitten sinne niin kuin siihen palautus- ja vaihtojonoon sinne infoon ja totesin sitten, että eihän mun S-mobiili toimikaan, kun mä olen kuten sanottu, joutunut palauttamaan mun puhelimen tehdasasetuksiin. Sieltä on monta muutakin asiaa kadonnut, kun tuhka tuulee. Niin siihen mobiiliinkin olisi pitänyt kirjautua pankkitunnuksilla, jotta sen olisi saanut päälle. Ja sitten mä olin siinä, että okei, mitenköhän tämän vaihdon käy. Mutta sehän kävi niin, että mä kerroin sille pojalle siinä kassalla, että mikä on ongelma, että nyt on väärä lamppu. Ja nyt, että mä en pääse S-mobiiliin, jos mulla olisi niin kuin tämä mun kuitti. Ja kysyin, että löytyykö teidän järjestelmässä. Hän sanoi, että juu, käyt hakemassa sieltä sen oikean lampun, niin minä sillä aikaa katson sinun S-korttisi numeron perusteella sen eilisen kuitin, jonka perusteella sit saadaan se vaihto suoritettua. Ja niin siinä sitten kävi. Tässä on se uusi, se oikeanvärinen lamppu. Ainakin tämän paketin perusteella tämä niin kuin sanoi, että tämä on brass. Joo. Not gold, but brass. Joo. No sitten kipidettiin takaisin autolle. Mä tein tänään aivan elämäni hienoimman peruutusparkkeerauksen siellä Kaaren Prismassa. Ja pysyykö tää lamppu pystyssä? Mitä? Joo. Niin sitten me tultiin takaisin sieltä mun upeasti peruutusparkkeeratulta autolta, niin sitten piti päästä Faunattareen. Ja se on niin kuuma, miten noi meidän possut jatkuvalla syötöllä saa näitä hemmottelujuttuja. Siis nehän näyttää, ne on aina välillä ollut kainalossa tässä niin kuin kyläilemästä. Näillä mun videoilla näyttää epäilyttävästi kanilta, mutta kyllä ne oikeasti on possuja. Ja ne possut sai nyt tänään sitten näitä tämmöisiä naksuja, Jyrsien herkkukuulia, kun sieltä kaupasta ei löytynyt niitä herkkusydämiä, mitä me ollaan annettu. Ne herkkusydämet on pieniä pimpuloita. Niin onkohan nämä nyt sitten Jyrsiä, nämä ei ollutkaan possulle. Voikohan ne näitä syödä? Niin, no mutta tämmöiset me nyt kuitenkin ostettiin. No sit meidän possut tarvitsi heinää. Ja tää oli niinku hemmotteluheinää. Tää maksoi tää bagi niinku jonkun 8 €. Tässä on 500 grammaa heinää. Ja tässä niinku on voikukka heinä. Voikukkaa joukossa. Mä tiedän, meidän possut rakastaa voikukkaa. Ne on aivan siis tuoret voikukkaa, niin ne vaan sellainen vetelee sitä menemään. Ja tässä niinku Kaunattaren
heinäpaketeissa. Mä kävin haistelemassa siellä näitä heinäpusseja. Et jos te näette siellä ihmisen, joka nuukkii heinäpaketteja, niin se on varmaan päivimakee. Tää tuoksuu ihan tosi kesältä. Semmoiset kuin mitä heinäpelo tuoksuu. Toi voikukka nyt tähän on sitten tähän laitettu tähän päälle. Näin ja noin. Siellä se meidän Saako possu tulla näyttäytymään? Possu Tässä on todiste, että meillä on possu eikä kaani. Näyttää kaanilta, mutta on possu. Niin ihana pikkuinen töpöhäntä siellä on. Voi että. Miten sen Saparo nyt on tommonen pörrö, niin voi kulta edessä. Nyt sä tulit sinne sykkykaniksi. Niin taas meidän oma pikkunen on siinä. Ostettiin tulle herkkuja. Niin, jos tykkäät syödä voikukkahöinää, niin mamma osti. Niin. No sitten me kuitenkin siirryttiin aika nopeasti ihmispuolen Antiliin. Ja sitsuteltiin kiltinä tyttöinä takaisin sinne Prismaan. Ja tässähän oli nyt tavoitteena tehdä hampurilaisia itse. Ja täältä löytyy vaikka mitä. Ostettiin salaatti, joka on ihan ehdoton. Nyt alkoi siis resepti. Sinne tulee salaattia. Sinne tulee sitten cheddar-juustoa. Tää on tää rainbow cheddari. Aika edullista, kun vertailee niihin muihin. Ja sitten tää on ihan kiva 10 pakkauksen viipale. Ostettiin punasipulia, joka meidän täytyy sillä tavalla niin kuin leikata suikaleiksi. Sitten ostettiin kurkkumajoneesia ja tämmönen hampurilaistuubi. Ja nämä maksoi yhdessä sen, mitä toisen merkin yksi tämmönen hampurilaiskastiketuubi olisi maksanut. Tää oli niinku semmoista rahan käyttöä. Sitten täällä on tomaatti. Tää on tämmönen toisenlainen tomaatti, kakkosluokan kotimainen tomaatti. Mä olettaisin, että tää nyt kuitenkin siinä meidän hampurilaisen välissä ihan hyvin niin kuin toimii. Ainakin tässä on semmosia isoja viipaleet leikattua. Sitten meillä on täällä tämmönen 6 pakkaleen Vaasan hampurilaissämpyläpaketti. Nää on niinku ihana, kun nää on tämmöisellä sulkijalla pakattu. Että täältäkin voi niinku käydä haistelemaan, että miltä ne haisee. Niin nää tuoksuu ihan oikein leivältä eikä semmoiselta kuivalta käkkärältä, minkälaisia ne hampurilaissämpylät et laita, koska meillä nyt kuitenkaan näitä vielä syödä. Ai niin, ja sitten meillä on täällä vielä Ranskan perunat. Tää on jauheliha unohtu. Joo. Siis jauhelihaa meillä nyt ei ole, koska me muistettiin se siellä kaupassa ja otettiin semmonen vähärasvainen kevyt paistijauhelihat näihin. Mutta sitten kassalla havaittiin, että se paketti on rikki, niin sitten mä ajattelin, että no nyt jätetään se. Jauheliha. Se on, mutta se on väärän merkkistä. Ei haittaa. Me halutaan nyt vähän kevyempää ja sitten se pitää olla naudan. Ja sitten toinen juttu on, että siinä reseptissä, mikä meillä on, niin on toi musta pippuri. Niin siis tämähän nyt on sitten musta pippuri, jonka mä löysin mun omasta käsilaukustani. Sieltä semmoisesta pikkusesta pussukasta, missä mä pidän näitä mun niinku meikkikyniä, huulipunaa ja kulmakynää. Niin tää löytyi sieltä. Et kyllä meillä mustapippuria on. Näitä paketteja muun muassa on aika montakin. Ja tänäänhän me ollaan sit harjoittelemassa ahkerasti jos tulevaa passikuvausta varten. Mä en nyt tiedä, ehditäänkö me käydä huomenna. Mä en halua ehkä pestä tukkaa ennen kuin vasta tiistai-aamuna ennen leikkausta, mutta että me harjoiteltiin jo nämä kulmakarvat. Mä itse piirsin ja totesin, että näähän on aivan törkeen eri pariset. Että kun pitää tämän toisen puolen näin, blups, ja toisen puolen näin, blups, niin sitten ne näyttää hyvältä, mutta sitten tämmöisessä neutraaliasennossa ei mitään. Ja hän aikoo sitten mut kuoria ihan kuorimattomiin. Kuorettomaksi, niin sit mua ei enää tunnista. Tää ihohan on nyt tämmönen kuiva talvi-iho, joka on sit pahimmoilleen aivan karmea. Jaksaa. Me tehdään naamakuorinta, huulikuorinta ja hiuskuorinta. No ei varmana. Joku raja se on sillä, että mitä jaksaa. Ei Antti Tuiskukaan jaksaisi niitä kaikkia. Teitä jaksaisiko? Ne teki joka aamu niissä kaikissa. Niin varmaan käykin. Silloin aika virheetön valkoinen tukkakin, mutta mulla ei ole, eikä tukka. Nyt mä luulen, että mun täytyy lähteä autokuskiksi. Täältä soittelee joku. Halo? On?
No tulen hakemaan, joo. Joo, no niin, moi moi. Joo, että niinku tää suuntaa asemalle hakemaan lapsen kotiin ja sitten tää suuntaa jäähallille hakemaan miehen ja lapsen. Ja sitten ehkä tää suuntaa Alepaan nostaa sen puuttuvan jauhelihan ja sitten ehkä me täällä reseptoidaan. Todella reseptoidaan, niin. Muistakaa se musta pippuri. Ihan näistä tai sit sieltä myllystä. Tätä kun laittaa siellä Hesessä tai PK:ssa sinne ketsuppirasiaan oikein monta pussillista. Vähintäänkin 8 pussillista siihen yhteen ketsuppiannokseen. Niin Ranskan perunat maistuu paljon paremmin. Eikö ne ole pahoja? No nyt lopetetaan. Et hei vaan kaikille, odottakaa teki mun leikkausta. Mä odotan ihan kauhun sekaisin tunteen. Tuota paitaa mä nyt en esitellyt, mutta se nyt on... Se pitää esitellä. Se osti tommosen mustan paidan. Se pitää esitellä. En mä jaksa sitä. Ei jaksa kaikkea. Jaksaa. Kauppakassa ei kuulu sitä kaikki.